No morjesta, morjesta. Ai että mä heräsin tuossa just äsken ja on kyllä siis ihan niinku joku rekan alle jäänyt olo semmonen. Ihan niinku pahaa tekee ja niinku sattuu niinku tänne niinku päänalueella niinku tänne korkkuun ja tänne syvemmälle ja pikkasen kyllä yököttääkin ja semmonen. Aika kyllä ikävä olo on, että täytyy nyt vähän mitata tästä heti herättyä, niin tätä lämpötilaa vähän sen, niin katsotaan mitä se näyttää. Onko tuota lämpötilaa? Ja on kyllä niinku räkää on niinku ihan kyllä niinku täynnä täynnä kyllä räkää, vaikka on tullut kyllä hemmetisti sitäkin niinku niinku irronnut jo kyllä paljon, mutta niinku on ihan kauheasti on sitä. Katsotaan nyt mitä näyttää toi lämpötila sitten. Oho, kuinka ottaa päähän tänne. Oh, oi, oi, oi. Aika kyllä niinku rapea olo on. Ei kyllä hirveästi tee mieli kyllä juhlia, että ei oo kyllä mitään pelkkää juhlaa kyllä tämä todellakaan, että ai ai ai, saa nyt nähdä kauanko tää sitten oikein kestää sitten, että kauanko tää saa vielä tätä vielä sitten niin kestettävänä. On kyllä vielä selkeästi lämpötilaa, että en tiedä näkyykö, mutta 37 30 37,7, että ei herra jestas, täytyy nyt kyllä seurailla, että mitenkä tää tästä etenee nyt vielä tämän päivän aikana sitten ja näin, mutta oi oikein hyvää nyt, että lähestyvää tiistai huomenta tai aamua siis kaikille, että ja palaillaan sitten tässä myöhemmin. Moro, moro.